Me ollaan tänään sekasin. Me ollaan Ylellä. Me ollaan ystäväni Anna Abreun kanssa Studio Nelosessa. Mä oon Saara Sarvas Yle X:ltä, jos ja kun et ole minua vielä ennen kuullut. Ja me ollaan Annan kanssa juttelemassa asioista täällä, koska me ollaan tunnettu melkein 10 vuotta toisemme. Mm. Ja mä sanon, että tänä aikana me ollaan molemmat ehkä nähty toisemme enemmän tai vähemmän sekasin. Kyllä. Sanoisin näin hyvin vahvasti. Aika montakin kertaa. Sä oot tehnyt 10 vuotta nyt tätä duunia. Tuleeko sulla mieleen, tai kuinka monta kertaa sä arvioisit, että sä oot meinannut mennä? Että on ollut semmoinen fiilis, että ei vitsi, että nyt jotenkin, nyt meinaa lähteä pallokäsistä. Nyt mä meinaan mennä ihan sekasi. No musta tuntuu, että ensimmäinen kerta, kun tuli semmoinen, niin kuin, että rupesi oikeasti väsyttää ja huomasi, että vähän niin kuin tavallaan, kun tämä on tämmöinen intohimoduuni, mitä pitäisi oikeasti pystyä tekemään silleen, että nauttii joka hetkestä, koska se näkyy yleisölle joka kerta. Niin siis ensimmäistä kertaa, kun mä huomasin, että se ei niin kuin tuntunut hyvältä, vaan että piti ottaa tauko, niin oli tuossa niin kuin muutama vuosi sitten. Ja sitten se on vähän niin kuin aaltoillut sen jälkeen. Millaiset jutut sä itse sen tajusit, koska mä itse muistan sen, että mä jossain vaiheessa huolestuin susta ihan vaan sen takia, että mä... Tai just sen näki sen, että on niin hirveä palo tehdä ja hirveä into ja tavallaan, että drive kyllä on, mutta sitten siinä on nimenomaan, että tapahtuu ehkä vähän liikaa. Mm. Niin millaisista asioista sä itse huomasit sen? No ehkä se on vaan sellainen yleinen fiilis, että sä et saa sitä duunia mielestä ollenkaan. Ja se, että mulla oli esimerkiksi semmoinen, että oli semmoinen kasa laskuja, mitä ei vaan jaksa maksaa. Ja tommonen niinku, no sulla on toi kirjanpito enemmän. Kyllä. Mulla on sitä varten, thank god, kirjanpitäjä, suosittelen. Mutta joo, siis ehkä just sellainen, että ei vaan niinku, ne sellaiset perusasiat ei oikein jaksa. Se duunin aina hoitaa hyvin, mutta sitten kaikki muu siinä ympärillä, mikä ei kuulu siihen niinku rutiiniin, siihen minun on pakko hoitaa, niin jotenkin aina vaan antoi mennä pidemmälle ja pidemmälle. Joo, kuulostaa ihan tutulta. Ja tässä Sekasin kampanjaa seuratessa on saanut korviin semmoisen info muun muassa jossain vaiheessa elämäänsä, joka toinen suomalainen kärsii jonkinlaisista mielialaongelmista. Mm. Ja mä voin ainakin ihan rehellisesti nostaa kädet pystyyn ja todeta, että itse olen ollut masentunut, olen ollut uupunut, olen tavallaan käynyt niitä asioita tosi paljon läpi. Ja se on tosi pelottavaa tajuta se, että kun tavallaan pystyy hoitamaan just työasiat, pystyy pitämään sen puolen skarppina, niin miten tavallaan välinpitämättömäksi sitä pystyy tulee kaikista niistä. Kaikista ja sitä niinku itsensä huolehtimisesta. Niin. Ja nimenomaan mullakin on ollut se, että mä oon aina huolehtinut itsestäni niin kuin sellainen ns. Niin kuin fyysisesti, että salilla pitää käydä. Ja sitten siitäkin tulee sellainen, että mun pitää käydä salilla, mun pitää hoitaa nämä. Mutta kaikki sellainen niin kuin esimerkiksi niin kuin mikä unohtuu, on se just se henkinen niin kuin itsestä huolenpitäminen. Että se vaikka, että oikeasti 5 minuuttia päivässä lukee kirjaa tai niin kuin antaa itselleen aikaa. Tuli vaan tämä mieleen, koska mä olin just lomalla ja mä luin 6 kirjaa yhtäkkiä. Ja sitten mulla alkoi tulla niin tylsää, että mä oon oikeasti silleen, että mun on pakko tehdä jotain. Ja sekin on niin kuin huolestuvaa mun mielestä, että sä et voi olla muutamaa päivää tai vaikka muutamaa tuntia edes ilman, että sulla on oikeastaan yhtään mitään, vaan että sä vaan niin kuin oot. Niin, on koko ajan sellaisessa niin kuin sykkimistilassa. Ja mä luulen, että iso osa tuossa on toi, niin kuin, mulle ainakin ongelma on toi some. Että koko ajan on informaatio sieltä somesta. Ja se, mulla ainakin toi some liittyy tosi tosi vahvasti duuniin. Mm. Niin mä näen koko ajan, kun mä katson mun puhelinta, niin mä näen työn. Että vaikka mä ottaisin niin kuin, tiedätkö, että et mä en niin kuin vastaa puheluihin tai jotain, niin Instagram, kaikki, niin se on kuitenkin liittyy työhön, niin siinä mielessä jotenkin, en mä muista mikä mun pointti oli, mutta jotenkin liittyy tähän näin, että se on iso ongelma se some ainakin mulle siinä mielessä, että se vaikuttaa siihen henkiseen hyvinvointiin, että jotenkin ei osaa päästä siitä irti, mutta sitten kun siitä päästään irti, niin mä huomaan semmoisen efektin, että kun sä pääset siitä irti, niin mua rupeaa ahistaa, että mä en oo sen niin kuin puhelimen luona, ei mitä jos siellä onkin tosi tärkeää, jotain tosi tärkeää, että jopa lomalla mä mietin koko ajan, että mitä jos joku on laittanut kuin tosi, että on tapahtunut tosi kauheata ja mä en näe tuota viestiä, että tavallaan toikin efekti siinä on, että joskus on jopa helpompi se, että se puhelin on tossa, mä en katso sitä, mutta mä tiedän, että
niin kuin mä kuulen, jos sinne tulee viestiä. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Joo, joo, tavallaan vähän... sä niin kuin samaan aikaan sä haluat päästä sieltä pois ja sitten samaan aikaan kuitenkin olla silleen läsnä niille, niin, jotka, niin, jos sitä tarttisi jotenkin. Mutta vaikka eihän nyt oikeasti, eihän sulle tule hirveän usein semmoisia viestejä, että sua tarttisi saada kiinni nyt heti, varsinkin jos sä oot lomalla tai sulla on vapaa päivä. Mutta jotenkin siinä vaan tulee semmoinen... Se on vaan se, että siihen on tottunut siihen, koska kyllä mäkin myönnän, että mulla, no, varmaan tässä tulee kohta alanettiin puhelinta jostain tästä läheltä, että et missä se on, että pitäisi jotenkin tsekata jotain. Ja kyllä mäkin sanoin, että jännä, siitä... kun sä etikin vastaa puheluihin. Mutta se just kato, se on siinä lähellä, mutta jotenkin se ahdistaa, jos sieltä alkaa tulla kamaa. No, mutta mikä siinä somessa, mikä sua ahdistaa siinä, tai minkä takia se, niinku, mikä siinä stressaa, minkä takia se tavallaan, että et jos se some olisi vaan sellainen tavallaan, että et siellä tapahtuu kivoja asioita tai muuta, niin eihän se sitten varmaan stressaisi. Niin, no se on ehkä... No tässä ammatissa esimerkiksi mä kerroin sulle tästä yhtenä päivänä, soitin sulle ihan niin kuin, kun tää oli tapahtunut. Mä nukuin päiväunia ja mä olin just julkaissut yhden biisin ja sit mä nukuin niin kuin, vähän niin kuin sellaisia stressaavia unia ja jotain duuniunia. Sit mä herään siihen, että kun mä katon mun niin kuin kännykkää näin, että mä en edes niin kuin selaa mitään, vaan mä katon mun niin kuin Instagram-ilmoituksia, mä en tiedä miksi mulla on ne päällä by the way. Niin mä katon, niin siinä ruudulla on silleen tyyli, että vaihda duunia, sä oot ihan paska. Niin vaikka se ei, mä oon niin, niin tottunut tohon, kun ihminen vaan voi olla tottunut, mutta kun sä herät, tai sille tavallaan niin kuin se tulee niin kuin koko ajan siihen, joku siellä on positiivista tai sitten siellä on negatiivista, mutta koko ajan joku sanoo, mikä sä oot ja määrittelee sut sekä artistit että ihmisenä niin kuin jatkuvasti somen kautta, niin vaikka sä et itse kiinnitä siihen huomiota, en mä kiinnitä huomiota, että mua ahdistaa some. En mä, niinku, en mä oikeasti, nyt kun mä ajattelen sitä, niin joo, mutta kyllähän mä rakastan myös niinku selata somea. Musta se on siistiä myös katsoa muiden kumpia ja laittaa Snapchattiin juttuja ja näin. Mutta onko se vähän semmoinen addiktio siinä, missä muutkin? Se on vähän semmoinen addiktio siinä, muutkin, mutta myöskin se kuuluu mun duuniin. Et mä haluan ja mun pitää päivittää somea ja se on tärkeä, niinku, että en mä haluaisi myöskään, että se olisi ihan täysin poissa. Mutta jotenkin ehkä se somevastuullisuus, miten, tai niinku se, että ihmiset ei jotenkin tunnu olevan tuolla somessa vastuussa. Mm. Somessa olevista ihmisistä tuli mieleeni, että kaikki liven katsojat on erittäin tervetulleita laittamaan kommentteja, kysymyksiä, ajatuksia ja muita Facebookin kautta. Me Annan kanssa mielellään niitä otetaan myös vastaan ja keskustellaan niistä. Ahistaako sua some? Ahistaa. Mä kirjoitin blogia 8 vuotta ja mä olin jossain vaiheessa kanssa ihan koko ajan somessa. Ja mä huomaan, että sen jälkeen, kun se tavallaan se poistui mun työn kuvasta, niin se oli tosi helpottavaa. Ja sen jälkeen mä en päivittänyt mun Instagramia kuin jotain varmaan 20 kertaa sen jälkeen. Mä oon vähän niin kuin kadonnut sieltä. Ja musta tuntui, että se itse asiassa oli jotenkin tosi helpottavaa. Aluksi oli ihan hirveän pelottavaa. Just tuli se olo semmoinen, että nyt jotenkin se kaikki homma menee eteenpäin ilman mua. Mä jään yksin. Joo, ehkä muutenkin, juna koska... kulkee ja sä jäät. Niin kuin esimerkiksi mä olin tuon lomalle, mä en päivittänyt vähän aikaa someen, niin mun tuli sellainen, että elämä jatkuu tuolla muualla, mutta mun aika on pysähtynyt. Että just toi sama fiilis. Niin, ehkä mulla se itsellä tuli myös siihen, että mä huomasin, että se alkoi vaikuttaa oikeasti siihen mielialaan. Ja siinä vaiheessa, kun oli muutenkin jotenkin tosi väsynyt ja loppu ja muuta, niin sitten se some siihen päällä, kun se tuntui sellaiselta velvollisuudelta, niin siitä ei saanut enää mitään positiivista irti, vaan se oli enemmän vaan sitä, että kaikki pienetkin negatiivisuuden palaset, niin ne vaan jotenkin osas kaivaa ja ottaa oma itteensä. Ja jos sulla on huono olla, mä luin tän juuri erästä kirjasta, että ei ole mun juttu, mutta mä oon itse asiassa miettinyt tätä kyllä aikaisemminkin, että jos sulla on huono olla ja ehkä niinku huono olla oman itses kanssa, niin kaikki se, mitä tulee muualta, niin sä etit koko ajan todisteita todistamaan sitä, että miten huono sä oot ja miten kaikki on epäonnistunut ja kaikki on parempi kuin sinä. Sä etit niitä todisteita koko ajan. Ja sit jos sieltä somessa tulee niitä niin kuin tavallaan pieniä todistusaineistoja koko ajan, niin ehkä sekin tavallaan ahistaa siinä. Mutta mä tykkään päivittää myös somea. Musta on välillä ihana laittaa vaikka just niin, Snapchat on ehkä yksi mun lemppareissa somessa, että siellä voi vaan sekoilla. Ja just, että siinä ei ehkä ole myöskään sitä ongelmaa, mikä mulle välillä tulee, on se, että jos mä laitan minkä tahansa kuvan Instagramiin tai jonkun vaikka videon, niin se on saman tien, jos se on millään tavalla, siitä saa mitään uutista aikaiseksi, niin se on sitten jotenkin kaikkialla. Joo, ihan totta. Joo, mä oon niinku ruvennut rajoittaa kaikkialla, niinku, tai en ruvennut siis niinku tälle ajattelemalla ajatellusta, mutta ehkä jotenkin niinku alitajuisesti huomaa, että rajoittaa, että mitä sinne postaa sinne
vaikka Instagramiin, koska se on jää sinne ja sitten niinku noi lehdet voi käyttää sitä jotenkin niinku linkkeinä. Niin Snapchat on sellainen, missä voit oikeasti vaan tehdä kaikkea ja se lähtee sieltä 24 tunnin kuluttua. Mutta jotenkin se Instagram, niin siitä on tullut niin paljon sellainen, että sun pitää oikeasti harkita tosi paljon, mitä sä laitat, koska sä tiedät vaan, että no tästä tulee, jos mä teen näin tai laitan näin, niin tästä nyt tulee taas niin, no, esimerkiksi joku nyt olit ulkonäkökeskeinen just juttu. Niin, kun musta tuntuu, että melkein mitä tahansa säkin laitat, niin se käännetään tosi helposti siihen, että kas tässä lomakuva, missä näkyy Anna on pienenä pisteenä toisessa reunassa, ja sit sä oot, katsoa seksikkäät lomakuvat. Joo, ja sit musta niin esimerkiksi no, tää kyseinen kuva, mä olin just siis lomalla, ja mulla oli ihan mieletön kuva, missä oli, tai mieletön kuva, mutta mieletömät maisemat mun takana. Mulla oli farkkusortsit ja sit semmonen toppi päällä, niin Anna otti kuvan loma-asustaan. Niin nää asiat on niinku sellaisia, jotenkin musta tuntuu, että musta välillä niinku just ton somen kautta tai ton kaiken kautta, niin median kautta, niin ehkä itsellä ainakin omassa päässään voi olla osa sitä niinku omaa ajattelutapaa, mutta et yritetään vääntää semmoista, niinku, aina niinku se viedään semmoiseen seksuaalisointiin, tai niinku seksuaalisoidaan helposti kaikkea, tai yritetään tehdä sit tosi ulkonäkökeskeistä kaikesta, mitä tekee, ja se on ehkä se, miksi helposti rajoittaa myös sitä. No mitä sitten tommonen, kun se tommoset just kaikki somepostaukset tai kaikki poimitaan mediaan, niin miltä tuntuu esimerkiksi olla puhumassa nyt Sekasin kampanjassa tämmöisestä nimenomaan Sekasin olemisesta sellaisesta, että välillä on väsynyt ja välillä on jotenkin rankkaa. Niin tavallaan pelottaako se, että nyt tyyliin huomenna herätään ja sitten on jossain iltapäivälehdessä joku otsikko, että siellä Anna Abreu istuu sohvalla ja on Sekasin. No niin kuin mä tuossa aikaisemmin, ennen kuin tähän tultiin, sanoin, että no millaisia otsikoita, teettekö se nyt jotain tosi että heti tulee semmoinen niin kuin olo, tavallaan vähän niin kuin, tiedätkö, että asiat käytetään mua vastaan, että jännitti tulla tänne, sanotaan näin kiteytettynä, että jännitti tulla tänne, mutta mä tiesin, että koska sä oot täällä mun kanssa ja sä tunnet mut ja mä tunnen sut, niin musta on ihana keskustella näistä asioista, koska nämä voi oikeasti auttaa jotain ihmistä, joka ajattelee, että katsoo mua tai sua, että ai vitsi, meillä on ihana elämä ja tuolla ne vetelee ja tekee noita asioita ja aha, noillakin oikeasti on jotain ongelmia, tai että noikin kelaa näitä juttuja, samoin kuin ehkä ihan kuka tahansa muu kelaa. Niin se oli se syy, miksi mä halusin kuitenkin tulla tähän. Niin, ja sitten just tavallaan tuli vähän sairaan tai mieleen just, että miten julmaa se on, koska kokonaan se pointti on itse, koska tai koko mun elämän ajan erilaiset mielenterveyden asiat on ollut ihan vaan niin kuin sukurasitteena ja niin kuin perheessä ja muualla tosi lähellä, niin on jotenkin yrittänyt päästä sellaiseen ajatustilaan siitä, että just se, että semmoinen mielenterveys tai mieleen liittyvä sairaus, niin se on sairaus siinä, mikä tahansa muukin. Mutta just se, että esimerkiksi että sua pelottaa vähän niin kuin jutella siitä, että joskus väsyttää sen takia, että joku lehti voi mennä sitten tavallaan leimaamaan ihan sairaan, niin, se siis sen, niin sehän on nimenomaan se ongelma. Niin, että tavallaan niin. Jokasta pelottaa se, niin kuin se että leimataan jollain tavalla, ja sitten sun niin. Kohdalla se olisi tavallaan se on niin iso se skaala. Niin. Miten sitä ihminen jotenkin pysyy edes perillä siitä, että kuka on tai mitä tekee, jos joutuu koko ajan vähän niin kuin miettimään sitä, että mikä se ulkopuolinen kommentti reaktio muu siihen. Ja sit se on niin hullua, koska niin monella on oikeasti sitä työuupumusta tai sellaista, että ei välttämättä edes työhön liittyvä, vaan uupumusta tai masennusta tai mitä vaan, niin et miten se voi olla tällä hetkellä niin iso tabu, jopa minä, joka on kuitenkin yllättävän mun mielestä niin kuin avoin kaikissa asioissa ja en hirveästi tai yritän olla kelaamatta, niin muakin esimerkiksi jännittää puhua mistään niin kuin tietyillä sanoilla tai termeillä, koska mä kelaan heti, että okei, näin, mulla on jotenkin sen, että näitä käytetään, niin kuin, että ahaa, niin kuin, että Annalla on tämmöistä. No mutta just se, että koska se leimaaminen ja se leimaantuminen, niin se pelottaa ihan sairaasti. Se pelottaa myös, esimerkiksi mua pelotti ihan sairaasti siinä vaiheessa, kun mä ekan kerran sain masennusdiagnoosin. Mä menin ihan palasiksi. Mulla tuli semmoinen olla, että nyt mä oon ihan epäonnistunut kaikin tavoin. Niin sitten tavallaan se ajatus siitä, että se vielä jotenkin niin kuin räjäytettäisiin isommaksi, niin miten sitä voi kuvitella, että tavallinen ihminen niin kuin voisi olla ok sen asian kanssa, jos semmoiselle NS-esikuvalle, mä tiedän, että se ei ole mikään sun suosikkitermi, mutta että tavallaan se, niin kuin julkisellekin henkilölle sitä, että tavallaan semmoisesta pienestäkin heikkouden näyttämisestä, niin jotenkin heti ollaan ampumassa alas. Joo, ja siis tosta me ollaan itse asiassa tehty yksi biisikin, ei nyt ihan tosta suoraan, mutta just siitä, että kun nykyään musta tuntuu, että toi Instagram, tuolla on noita, mikä se on se yksi pariskunta, mikä vetelee tuolla ympäri maailmaa ja niillä on kaikki niin täydellisesti ja hyppii vesiputouksia. Kaikki niinku, mä en
ei mainita nimiä, sanon, mä en muista oikeasti niitä. Mutta tuolla on just sellaisia, niinku, mikä on niinku isoimpia hittejä just tuolla tota, Instagramissa, on se, missä kaikki on jotenkin niin semmoista kiiltokuvaa täydellistä, sä et ikin saa näyttää mitään heikkouksia. Ja be positive, niinku, että et tavallaan ikinä ei saa olla et, niinku surullinen tai ahistunut tai mikään ei saisi ärsyttää. Ja jos ärsyttää, niin sä valitat. Ja niinku, kaikki tavallaan... Niinku, no se on semmoista kiiltokuvameininkiä mun mielestä, että et yritetään tehdä tuolla Instagramissa ja somessa, niin en nyt syytä pelkästään Instagramia kaikista maailman ongelmista. Se on vaan sinne helppona. Mutta ei, mutta vaan siis tulee mieleen vaan niinku ylipäätään, että et mitä me halutaan nähdä, että me ei haluta edes nähdä niitä, että et ihmisillä on vaikka finni, me halutaan nähdä sitä niinku täydellisyys. Mutta pelottavaa se on, siis sehän meni ihan sairaan nopeasti tohon. Niin on ihan oikeasti... älyttömän nopeasti, koska mä muistan, niin. Kun mä aloitin mun uran, niin ihmiset niin kuin, tuon tuommoista Amerikan meininkiä, minä en tuommoisesta tykkää. Siinä on sitten taas se toinen ääripää, että mikään ei saa olla siistiä tai iso, että pitää olla niin kuin, tosi jotenkin pientä ja kotikutosta kaikki. Mä en tiedä, mistä kaikesta mä puhun, mutta jotenkin tuntuu, että tämä maailma niin kuin kokonaisuudessaan, että nyt pitäisi olla kaiken silleen, että sun pitää näyttää aina täydellisiä. Niin sulla on aina täydet meikit naamassa. Se on niin kuin kulminoitunut siihen joo, jotenkin, että se... Tai no sanotaan ilmeisesti, me ollaan tultu siihen kohtaan, että se alkaa hajoamaan, koska no, itse teen niin kuin muitakin samankaltaisia tai tavallaan keskusteluja käyneenä, niin kaikille jotenkin tuntuu olevan hirveä palo siihen, että palattaisiin takaisin siihen, niin kuin, että oltaisiin aidompia, puhuttaisiin rehellisemmin, ei niin kuin pelättäisi koko ajan kaikkea. Mulla on tosi, mun mielestä tosi hyvä esimerkki tähän näin. Mä en usko, että niin kuin tosi kauan, vaikka... Sanotaan, että parikymmentä vuotta sitten oltaisiin tarvittu tämmöistä ilmiötä. Nyt tuli toi Chewbacca-naamionainen. Joo. Siis tiedätkö, mä en oikeasti saanut pitkään aikaa. Mun mielestä tulee oikeasti kyyneleet siis onnesta silmiin, kun mä katsoin sitä. Että toi nainen nauraa ja se nauttii ja sillä on ihan sairaan hauskaa. Ihmiset tarvii tuommoista. Niillä on niin, mun mielestä tuntuu, että ihmisillä on niin paha olla, että kun tulee tuommoinen, että joku nauraa silleen, Chewbacca naamiolla ja niinku, siis on niin onnellinen siitä yhdestä pienestä asiasta. Ihmiset on silleen, jes, tää on paras, saa joku 20 miljoonaa, paljon 40 miljoonaa viewsia. Koska ihmiset haluaa nähdä tollasta. Niin, koska kaikilla on tää hetki. Musta tuntuu, että yleisesti kaikilla on vähän, ja siis suurimmalla osalla ja kaikilla jossain vaiheessa on jotenkin rankkaa ja vaikeaa ja muuta. Mut sit kuitenkin niin. Halutaan itse olla niitä... Siis tavallaan, että se oli semmoinen ihana, niin kuin, tavallinen, ihana nainen, joka vaan nauroi Chewbacca. Mutta sitten kuitenkin itse halutaan niitä, tai sä haluut olla se täysissä meikessä ja aina täydellinen, ja sun pitäisi olla tosi, tosi täydellinen. Mutta kaikissa muissa me ei nähdä niitä virheitä. Tavallaan just nimenomaan, että haluatko sitä oikeasti yhtään, vai onko se vaan, et onks vaan niin hektistä tällä hetkellä, että ihmiset on unohtanut, tai unohtaa helposti miettiä sitä, että mitä oikeasti edes haluaa. Mä uskon, että se on isosti myös just noin, mutta tavallaan mä puhunkin sitten tämmöisestä pinnallisesta haluamisesta. Tai siis siitä, että me halutaan tämmöisiä niin kuin lyhytaikaisia tavoitteita, että mä haluan olla hyvän näköinen, mä haluan olla kesäkunnossa, mä haluan niinku... Mun tuli siis just mieleen täydellisin mietelause, mikä oli pyöri Facebookissa viikonloppuna. Aforismi vai? Se on nimenomaan aforismi. Ja se meni suurin piirtein niin just, että ei kannata keskittyä niinku siihen niinku perseen treenaamiseen, että sieltä ei tule muuta kuin kakkaa ja hauskoja ääniä. Että päätä kannattaa kehittää, että sieltä se niinku onnellisuus ja hyvä olo lähtee. Ja se on oikeasti vähän totta. Mutta tavallaan toikin on silleen, että miksei joku voisi treenata siis saa, ehdottomasti saa, todellakin saa. Treenata sitä persettä. Ja sit, tai siis, mä oon nyt ihan sekaisin, sori, mä oon valvonut. Sä tiedät, että hei, me ollaan asia ytimessä. Mut jotenkin mua häiritsee se, että kaiken pitää olla niin täydellistä. Se on niinku ehkä se pointti tässä kaikessa, että me ei saada näyttää niitä heikkouksia. Just se, että mä oon täällä puhumassa, niin mä oon onnellinen, että mä tulin tänne, mutta kyllä, jännittää. Palataanko me tähän edelliseen 10 tuntia sitten pointtiin? Ollaan siis tällä hetkellä Sekasin 247 ja Sekasin kampanjan tiimoilta Ylen Studio Nelosessa. Sekasin247.fi osoitteesta löytyy chatti, mihin voi mennä juttelemaan mielenterveysalan ammattilaisten kanssa ihan koko ajan. Ja Facebookissa voi mulle ja Annalle laittaa kysymyksiä ja kommentteja kaikkeen. Kuten huomaatte, olemme tällaisia... hyvällä tavalla sekaisin olevia henkilöitä. En mä tiedä, mun mielestä on jotenkin ihan sairaan vapauttavaa puhua tästä ja olla vaan silleen
ei nimenomaan pitää kiinni siitä, mitä esimerkiksi, no itse bloggaajana mä myönnän, että tosi paljon just kiilotti pintaa, jätti paljon asioita kertomatta. Eikö just se, että itse ihan sortuu täysin samaan. Joo. Et, kyllä mä sanoin, että jos mulla on finnit, tämän kokoinen finni tossa noin, niin kyllä mä otan kuvan tästä alaspäin. Tai tiedätkö, niin että itse sortuu siihen täysin samaan, mutta miksi on se kysymys? Ja musta tuntuu, että se on nyt tämän hetken yhteiskunnan niin kuin ne paineet, mitä ihmisille luodaan, että millainen sun pitäisi olla. Ja jotenkin tuntuu, että myöskin sitä on tehty, viety siihen suuntaan, että kaikkien pitäisi olla samanlaisia, mikä on musta jotenkin. Joo, se on, musta tuntuu, mä aloin niin kuin löytää jotenkin, että okei, mun oma reitti siihen pisteeseen, missä mä oon nyt, lähti ehkä siitä, kun mä värisin mun hiukset siniseksi. Koska siinä vaiheessa mä jouduin ekaa kertaa, mä lähdin vähän rikkomaan jotain kaavoja. Sä olit se sinitukkainen tyttö. Mä olin mun häissä. Sinitukkainen tyttö, kaikki sanoi niin. Ja se oli aluksi tavallaan, se oli tosi outoa, koska se oli semmoinen nimenomaan sellaista, se oli siinä vaiheessa vielä jotenkin normista poikkeavaa ja muuta sellaista. Mutta sitä kautta, kun kohtasi sellaista niin kuin vähän semmoista outoutta ja oudoksuntaa ihmisiltä, niin sitten vaan yhtäkkiä tajusin, että ei hetkinen, että just tätä mä haluan enemmän. Että just enemmän sitä tavallaan sitä hämmentämistä, sitä, että hämmentää itteensä, hämmentää muita, tajuu sen, että kukaan ei tajuu mistään mitään on ihan onnellinen siinä tilassa. Ja mä haluaisin itse päästä tuohon tilaan. Siis mä yritän niinku jatkuvasti, mä tiedän, että mä oon vähän semmoinen quirky. Miten sanotaan quirky nyt? Tuliko siellä tommonen lomamodi ei päälle? Mä en ole täysin normaali ihminen, jos lähdetään siitä. Mikä toisaalta on normaali? Niin, mä olin just tullut myös niin. Siihen, että joo. Mut se, että silti mulla on vaikeuksia välillä, että mä mietin, että no, kukaan muu ei kyllä laittaisi tämmöstä päälle. Niin kuin esimerkiksi tänään mä oon silleen, että vitsi, kun kaikki muut varmaan sit menee tämän näköisenä tonne niin juhliin. Sitten silleen, että mitä sitten? Tai niinku, että toi pitää, ja mä oon nähnyt sen sussa sen muutoksen, ja mä tiedän myöskin, niinku, että siihen on monia syitä, miksi sussa on näkynyt se muutos, mutta sä oot uskaltanut olla niin paljon enemmän oma itsesi nykyään, ja se on musta ihana nähdä. Luuletko, ja mä haluaisin itse päästä niinku siihen samaan, tai totta, no kyllä se mut, niinku, kaikki kyllä se, ei tunne, niin. Mutta mä oon siis tosi tosi oma itseni, mutta niinku, et haluais päästä siihen vielä, että oikeasti niinku ihan lähtisi täällä reväyttämään. Sille, että kulkee semmoisissa niin kuin todella rumissa muovitossuissa niin kuin kaupungilla. Kyllä sä itse asiassa teet sitäkin. Mä itse asiassa teen sitäkin. Ehkä me ollaan sittenkin siinä molemmat. Mitä sä silloin, kun mä olin edellisen kerran tosi väsynyt, koska mulle on jotenkin ollut aina tosi vaikeeta ottaa vastaan sitä, että ihmiset on musta huolissaan tai muuta, niin millaisia juttuja sä huomasit mussa silloin, kun mä olin viimeksi jotenkin tosi väsynyt tai maassa? Mistä sä huolestuit? No, mä en tiedä, osaisinko mä huolestua siitä, että niinku, just, et esimerkiksi niinku, jos mä laitan sulle vaikka viestin, niin normaalisti sä vastaat silleen, niinku, että tää kuulostaa maailman isommalta first world problemsilta, mutta silleen, että esimerkiksi sä vastaat yleensä silleen, että sä laitat just sydämiä, sä, niinku sä olit sellainen, että sä laitat ok, ja, et, tai edes välttämättä vastannut mun viesteihin. Ja sitten kun me nähtiin, niin sä olit tosi poissa oleva. Sä olit ehkä niinku tietyllä tavalla tunnistamaton. Ja just se, että sulla on vähän semmoista taipumusta, että sä innostut jostain tosi paljon. Todellakin. Ja sit sulla on, ja sitä, niinku, joko sä innostut tai sit sä et tee niinku mitään. Ja sulla tapahtui se, että sä innostuit silloin viimeksi, kun sä olit tosi tosi väsynyt. Oliko se vaihe, kun sä innostuit tosi paljon liikunnasta? Ja se meni sellaiseen, niin kuin, että hei, mennäänkö syömään? Mä en voi, koska mä en voi missata saliin. Että tavallaan, että siinä rupesi tulemaan vähän sellaisia neurooseja. Sellaisia oikeasti jo sellaisia oireita. Niin, sellaisia niin neurooseja vähän niin kuin, siinä samalla. Ja se, mä en usko, että se liittyy edes niin kuin, välttämättä mihinkään niin kuin, tämmöiseen syömään. Vaan se oli vaan niin kuin se, että sä oot tosi väsynyt ja se, että sä haluat jotenkin korvata sen. En mä tiedä, mä en ole psykologi. Mutta myöskin mä oon kirjoittanut tosi avoimesti siitä, että mä oon sairastanut ja sairastan syömishäiriöitä edelleen. Teen Ylelle Jenny ja läskimyytinmurtajat -projektia, missä nimenomaan kans pureudutaan tällaiseen henkisen hyvinvoinnin kautta olevaan asiaan, niin totta kai se on, että silloin mä olin tosi sekaisin silloin, mä voin myöntää sen ihan taas täysin. Muistan, silloin me oltiin menossa johonkin, ja siis johonkin tosi tärkeäseen juttuun vielä, silleen, että niinku, et mä en muista nyt mikä se oli, mutta jotain tosi kivaa ja hauskaa, sä oot silleen, että sori, mä joudun nyt myöhästyä tunnin, koska mä joudun mennä salille, sit mä oon silleen,
Mutta sitten toisaalta mä huomaan itsessäni jotain vähän saman tyylisiä piirteitä on ollut. Niin. Nyt ei ole itse asiassa tohon liittyen, mutta mulla on ollut siis tohon liittyen silleen, että mun kaverit pyytää mua syömään, niin mä voin mennä, koska mä en tiedä, miten ne ruoka on tehty. Ja toi on sick shit, mä sanon vaan. Toi on niinku oikeasti, toi ei ole mulle ainakaan tapa elää. Siis se, että sä nyt koko ajan miettii, ja siis se oli ihan kuitenkin niinku, ei mulla, mä olin valmistautumassa mihinkään kisoihin, mutta mä jotenkin koin, että koska mä olin puhunut liikunnasta jonkun verran silloin, niin mulla oli velvollisuus oli olla täydellinen silloin, niin kuin myös syömisessä ja kaikessa. Et mä en tavallaan voinut lipsua, koska muuten mä olin valehdellut, että mä harrastan liikuntaa. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Niin, että lähtee tavallaan. Että sitten lähtee se niin kuin vastuu tavallaan, mikä on ihan naurettavaa, mutta se jotenkin vaan tulee sellainen vastuu. Ja nyt kun mä oon sanonut, että siis silloin tämä oli varmaan 2013 ehkä, 2014, jotain tollaista. Siellä jossain. Joo. Niin tuli semmoinen, että nyt kun mä oon kerran niin kuin sanonut, että mä käyn paljon salilla aktiivisesti, niin nyt mun on pakko tehdä kaikki sen mukaan. Ja nyt kun mä sanoin, että mä syön terveellisesti, niin mun pitää sit syödä. Ja sit se lähti siihen, että mä oon koko viikon syön tosi terveellisesti, mulla on se yksi cheat-päivä. Ja tää ei oo siis tahallista ollut, mutta mä söin niin paljon niinku herkkuja, että mul lens laattaa, koska mulla oli, mä rakastan herkkuja. Mutta kun mä olin kieltänyt itseltäni koko ajan kaikkea, niin sit se lähti semmoiseen niinku, mä söin oikeesti, mä muistan, oli yksi ilta, kun me oltiin pelaa Aliasta mun friendin kanssa. Mä vaan mässäsin kaikki, mä olin niin onnellinen, mä sain syödä kaikkea. Sit mä olin huono olo. Eihän se nyt ole kauhean järkevää. Ei todellakaan. Ei. Ja nyt oikeesti tossa asiassa mulla on paljon parempi fiilis ja just se, että mä en enää, niin kuin toi, mulle nykyään oikeasti mä voin sanoa, että se on lähiaikana vasta tullut, että salilla käynti ja kaikki toi, niin se on pelkkää silleen, että mä oikeasti nautin siitä. Ja totta kai joskus on silleen, että nyt mä haluan lomaa, mutta sitten mä otan sen loman niin kuin tavallaan siitäkin. Että. Mutta että mä tunnistan myös itsessäni niitä piirteitä, mitä mä tunnistin silloin sussa, että se menee semmoiseksi, niin kuin, että sä haluat kontrolloida, että sä et vaan ole laiska. Että tämä väsymys, mikä sinussa on, niin se tekee sinusta vähän huonomman ihmisen niin kuin omasta mielestä. Mutta sitten kun sä teet jotain muuta, että sä toteutat nämä asiat, nämä checklistit, niin sitten sä et olekaan niin huono tyyppi jotenkin. Niin siis silleen, että siis joo. Niin, että tavallaan se vähän parantaa se, että okei, no mä en ole jaksanut tänään maksaa laskua, mä jaksanut tehdä, mutta mä onneksi teen duunit helvetin hyvin ja sori, mä kiroilen ylellä, mutta teen duunit hyvin ja mä käyn 4 kertaa viikossa salilla. Niin, että on samalla, että se tarkoittaa, että sä oot vielä jotenkin mukana. Se on vähän niin kuin alkoholisti, tiedätkö, että mä en ole alkoholisti, koska mä käyn, tai mä käyn duunissa ja mä hoidan mun laskut. Tai tiedätkö, niin kuin vähän se sama. Semmoinen nimenomaan, että mä en ole tavallaan, mä en voi olla väsynyt, koska mä hoidan nämä kaikki. Niin, vähän sellainen. Ei, kun tulee vaan jotenkin mieleen niitä liikaa flashbackeja jotenkin semmoisesta just kaikista niistä kerroista. Semmoinen just sen tietyn kulissin pitäminen, koska siinä on jotain vaan niin, en mä tiedä, että mitä siinä pelkää sit kuitenkaan siinä tavallaan siinä, että vähän niin kuin heittää kaiken maahan, koska ei niin kuin maailma lopu siihen, ei maailma kaadu siihen, että just tavallaan rikkoi ne rutiinit. Niin, mutta ehkä niin kuin mulla ainakin se, että silloin kun otin sen keikkatauon silloin aikoja sitten, niin mulla oli sellainen olo, että jos mä nyt sanon, niin kuin, jos mä myönnän tämän ääneen, että mä oon vaan niin kuin, tosi väsynyt, että mun on pakko ottaa niin kuin, vähän taukoa. Mähän olin siis tehnyt, ei ihmekään, että mun piti ottaa vähän taukoa, mä olin tehnyt tosi pitkää töitä 16-vuotiaasta asti ilman mitään taukoja. Eli mulla oli ollut siis niin kuin, muutama viikon tauko. Mutta niin se teki musta jotenkin semmoisen niin kuin, suoraan sanottuna laiskan paskan. Mielestäni fiilis mulla oli itsestäni. Niin, mutta se oli kaikkea ja, niin kuin muuta. Ja vaikka mä tiesin, että se oli niin kuin kaikkea muuta, mutta sitten kun mä sanoin sen, niin mulla oli koko ajan sellainen olo. Vaikka jengihän oli totta kai, joo, hei, pidetään taukoja ja niin kuin, tuut sitten takaisin, teet uuden levy. Ja sittenhän mä sain sen palon takaisin ihan eri tavalla. Siis se muutti mun uran. En mä varmaan olisi tässä just nyt, jos mä en olisi ottanut sitä taukoa ja myöntänyt itselleni ja niin kuin, ottanut tavallaan sitä apua vastaan, että niin kuin mä tehnyt niitä hommia näin. Niin, onko se sellainen olo, että sä oot päästänyt jollain tavalla niin kuin kontrollista, se hyvällä tavalla kontrollista joo, irti? Joo, ja se tuki, mitä mä sain just niin kuin kaikilta sille, että hei, ota vaan, niin kuin, että pidetään tauko ja jatkat sitten, kun sä taas oot niin kuin superinnoissa. Siis sitten me jatkettiin, kun mä olin superinnoissa. Niin. Millaiset jutut se, että siinä vaiheessa, kun sä olit tavallaan tosi väsynyt, sä tajusit, että okei, nyt on pakko tavallaan, nyt on mentävä lomalle, niin millaiset asiat
sen sun mielialan sai parantumaan? Millaiset asiat tavallaan sai sut takas siihen innostuneisuuteen? Oliko se pelkästään se lepääminen vai teikö se jotain? Mä en usko, että se lepääminen niinku fyysisesti auttaa, että sä vaan niinku et tee töitä. Ei, vaan kyllä siinä pitää niinku, mun mielestä jutella ammattilaiselle. Se on ei pidä, mutta mun mielestä se on oikeasti auttoi mua ainakin se, että puhui niistä asioista. Ehkä näki, että niinku tavallaan mulla on syytä olla väsynyt. Mulla on syytä, niinku, että mä oon ihan ok, vaikka mä oon väsynyt. Niin mulla oli tosi helpottavaa siinä vaiheessa, kun mä vihdoin ja viimein päädyin käymään terapiassa. Niin se jotenkin, että semmoinen ulkopuolinen ihminen, joka on nähnyt tosi monta kertaa vastaavanlaisia tilanteita, niin pystyy sanomaan sen, että hei, että sä et tavallaan, sä et ole mikään terminaalitapaus, tämä on kaikki ihan, toi on ihan normaalia. Niin. Että kaikilla on tavallaan, kaikilla on tollaisia oloja, kaikki käy tollaista läpi, toki semmoisesta vähän omasta kulmastaan, niin siinä tuli vaan semmoinen, joo, se on vaan tosi helpottavaa mun mielestä, kun saa semmoista perspektiiviä siihen, että sitten ei ole semmoinen olo, että on niin yksin sen asiansa kanssa, ei vaan luule, että mä olen maailman ainoa ihminen, joka tuntee nyt näitä asioita. Ja mulla ei oikeastaan ikinä ollut tota fiilistä, että mä olisin maailman ainoa, koska mulla on aina ollut esimerkiksi sut, kenen kanssa jutella, mun hyvät ystävät. Okei. Joo, no tavallaan ne ei ole ikinä etkä säkään välttämättä ihan samalla tavalla, kun sä et tee samaa hommaa kuin minä, ja sä et ole ehkä niinku ihan samanlainen ihminen kaikissa asioissa. Mutta et kuitenkin aina joku, jolle jutella, mutta ei se ole tietenkään ihan sama asia. Mutta joo, no itse asiassa oli kyllä vähän semmoinen olo, että no, ette te kuitenkaan niinku omassa mielessään, ette te tajuu, kun ette te tee tätä niinku hommaa. Joo, mutta silti se on ihan sairaan. Aina mitä joku sanoo, niin mä oon silleen, no. Et sä tajuu, mitä mä tarkoitan kuitenkaan. Et sä annat mulle neuvoja, mutta mä tiedostan kyllä noin. Tai mä selittän, vähän tulisin jopa niinku, joo, kyllä mä tiedostan noin kaikki asiat. Et, ei, niinku, ei, siinä on myös vaikea tavallaan niinku hyväksyä se, ottaa sitä myöskin sitä semmoinen. Tai samaan aikaan, kun on tehnyt niin hirveästi töitä sen eteen, että pitää sen tietyn toimintakyvyn ja muun yllä, niin sitten se tavallaan, että alkaisi oikeasti myöntää ja purkaa sitä asiaa, niin se, että jos sitä myöntää yhtään kellekään muulle, niin sitten se pitää myöntää myös itselleen. Ja mua helpotti ehkä se ajatus, että mä oon tauolla. Että mä oon oikeasti, se, että mä sanon oikeasti, että mä oon tauolla, eli mä en ole epäonnistunut, mä en ole niin kuin jotenkin ns. Flopannut, vaan mä oon itse päättänyt, että mä haluan ottaa tauon. Ja kaikki tavallaan tietää sen. Niin se helpotti mua jotenkin se ajatus. Mä en saa selittää, mutta tietenkin tuli semmoinen, että okei, mä oon tehnyt tämän päätöksen, että mä haluan olla tauolla ja mun ei pidäkään nyt tehdä mitään musaan liittyvää. Että mä teen sit, kun mä teen. Ja sitten silloin mä huomasin ekan kerran, että nyt mun on pakko päästä takas keikoille, kun mä menin katsoa festareita. Mun teki mielestäni hypätä sinne lavalle ja olla vaan silleen, anna tänne se mikki, lähde menee ja laulaa. Tiedätkö, että se on kuitenkin niin vahvasti musta se artistius ja se on ollut niin nuoresta asti ja se on iso osa mun identiteettiä, mutta ehkä just siksi se myöskin aiheuttaa tämmöisiä oloja. Että koska se on niin vahva osa mun identiteettiä, se on niin, että mun on pakko, ja sitten se on niin tärkeä, se on jotenkin itselle semmoinen niin semmoinen niin kuin vahva intohimo ja palo, ja silleen, että niin kuin tulee semmoinen olo, että mitä jos mä en tee tätä, niin en mä osaa mitään muuta, eikä mä halua mitään muuta, että tää on niin kuin mun, että se on niin iso tavallaan paljon menetettävänä, tietyllä tavalla. No ihan sairaan stressaavaa. Ja sit, jos on semmoinen olo tavallaan, onhan se ihan hirveä pelkotila siitä, että jos on semmoinen olo, että tätä mä oon aina halunnut tehdä ja mulla on palo vaan tähän ja vitsi, tää ei tavallaan, tää ei jossain vaiheessa tää ei niinku tuntunut yhtään miltään. Niin. Ja sit semmoinen tosi semmoinen varmaan tyhjän päällä semmoinen just semmoinen olo, että no mitä hemmettiä nyt. Ja sit se ehkä se fiilis niin kuin tällä alalla on tosi vahvasti se, että sä oot yhtä niin kuin iso artisti, mitä sun niin kuin vaikka edellinen biisi tai mitä vaan, niin siinä tuli myös semmoinen, että sä oot yhtä hyvä ihminen kuin se sun, sä oot yhtä tärkeä ihminen kuin se sun edellinen. Miten sun niin, että sulla ei tavallaan, sulla ei ole ihmisarvoa, vaan sun niin, arvo määritetään aina sen joo, mukaan. Joo, jotenkin, mutta se on vaan mun omassa, mä en usko, että kukaan muu määrittelee sitä niin, mutta se on vaan niin kuin ihan täysin semmoisessa omassa päässä. Mutta mä uskon, että tuohon pystyy ihan sairaan moni samaistumaan siihen, että jotenkin on sitten tavallaan tekee koulujuttuja, että on aina tottunut saamaan vaikka jotain tietynlaisia, tekemään tietynlaisia saavutuksia, niin sitten tulee ihan sairaan raskasti. Ja sitä ei tajua ennen kuin siitä alkaa myöskin puhua, koska niin kauan kun sä vaan yksin mietit sitä, että hei, mulla on nämä mun omat haamureet, mä aina pystyn saavuttamaan tällä ja tällä tavalla sitä, niin sit sä myös itse tavallaan pidät ittees just niin arvokkaana kuin mitä se sun niin, edellinen duunis on. Ja sitten, no,
Nyt mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Ei se mitään. Mutta joo, mutta toi on tosi hyvä pointti. Että se ei ole vaan ehkä tällä alalla, että se on vaan niinku omassa päässä ihan millä tahansa asiassa, mitä sä teet. Että jos sä oot perfektionisti ja sellainen, että sä haluat niinku saavuttaa jotain, niin sä määrittelet jopa niinku sun ihmisyyden. Vaikka se ei liittyisi tavallaan se ei liity mitenkään siihen, mutta jotenkin semmoinen se arvomaailma siihen. Ja se jotenkin semmoinen suoritekeskeisyys ja muu. Mun on niin pakko sanoa, että siinä mä oon ollut tosi onnekas, että tavallaan on ihanaa, että on myös niitä ystäviä, jotka tekee tätä duunia. Mm. Siis on ihanaa, että niille pystyy just kertoa, että mulla on ollut paljon niin kuin ihania ystäviä, niin kuin, jolle mä oon puhunut siitä, miltä tuntuu välillä ja näin. Että ja näin, niin, mutta ihan vaan se semmoinen niin kuin puhuminen auttaa, ja sitten kun sitä puhuu, niin sitä voi helposti tajuta myös sen, että toinen ajattelee. Ja sitten niin. Näkee myös, että tosi monet artistit ajattelee näin. Mm. Tosi monilla artistilla on näitä ihan samoja juttuja. Ne ei vaan... Eikä pelkästään artisteilla, vaan just se, niin, että... Niin, mutta itsellä vaan siis puhun siis siitä, että siis monella ihmisellä, mutta et kenenkaan mä oon just jutellut. Mm. Niin huomaa, että mä en olekaan ainoa, jolla on tää fiilis. Mutta sitten on myös ollut ihanaa se, että mulla on ollut täysin tähän alaan liittymättömiä frendejä aina. Mm. Ja mulla on niinku isoin osa mun frendeistä on täysin alaan liittymättömiä ihmisiä. Niin mä en ikinä puhun duunista. Siis niinku niinku heidän niin kanssaan. Sä kuulun semmoseen. Että mä oon niinku ihan silleen, että ei niitä kiinnosta. Paskaa. Sillä koko ajan näitä kirosanoja. Anteeksi. Mä oon tosi pahoilla, niin se on mun seura. Mä tiedän, mä teen susta merirosvo. Mä en kiinnosta niinku yhtään, ei kun niitä ei kiinnosta yhtään mun duuni. Ja reellisesti sanottuna joku kirjanpito tai joku vastaava, niin mäkään ymmärrä sit, mitä mua ei kiinnosta. Niin me voidaan keskittyä kaikkeen muuhun. Et totta kai mä oon siis avautunut ja he on avautunut mulle omista ongelmista, mutta tavallaan, että se ei ole sellaista ainaista duunista jauhamista, mikä on helposti sit tulee niinku muiden saman alalla olevien kanssa. Se on totta. Me ollaan saatu live-katsojilta kysymyksiä. Esimerkiksi, että mikä teitä on auttanut päästämään irti kontrollifriikkeydestä? Kaveria varten kysyn vaan. No ei mikään. Mä oon edelleen ihan kontrollifriikki. Siis mulla on auttanut tosiaan ammattilaisille puhuminen vähäsen. Ja tietenkin... No mindfulness, semmoiset niinku harjoitukset mulla on vähän auttanut, että just oikeasti ja itselleen toistaminen, että sä oot oikeasti hyvä tyyppi ja sun ei tarvitse kontrolloida kaikkea. Ja vähän riippuu, mitä kontrollifriikkeys tarkoittaa, että mihin se liittyy, mutta mulla se on niinku liittynyt just tiettyihin juttuihin, mitä mä voin vaikuttaa mun työssä, niin mä oon kirjoittanut esimerkiksi, tai monessa muussakin asiassa, niin mä oon kirjoittanut kiitollisuuspäiväkirjaa, se on ollut mulle semmoinen. Millä sä kirjoitat tai millaista kiitollisuuspäiväkirjaa sä kirjoitat? No nyt mä oon vähän jättänyt sitä, pitäisi aloittaa uudestaan, mutta se oli sellainen, että silloin kun oli tosi semmoinen väsynyt olo, niin kirjoitti päivän kaikki asiat, mistä on kiitollinen. Niin mä saat olla sitä, että aamukahvi, tää karkki tässä näin just, mikä mun kädessä on syönyt. Ihan mikä vaan. Saaralla oli kiva väriset hiukset, niin tuntui kivalta katsoa niitä. Ihan mitä vaan. Ja sitten kun sä huomaat, että siitä päivästä löytyy tosi paljon, niin sä tajut, että niinku... Että tavallaan että se vaakakuppi, niin, se ei ole pelkkää niin, sitä ankeella. Toi nyt ei välttämättä liittynyt tuohon kontrollifriikkeyteen, mutta tavallaan mut liittyy kaikkeen. Kyllä se liittyy mun mielestä. Siis mun tuli mieleen, mä tatuoin alle vuosi sitten käteeni lauseen "se on vain ajatus". Ja se on oikeastaan ollut semmoinen mulle tosi konkreettinen ja kaikista paras muistutus. Mä tatuoin sen itseeni, niin paljon mä siihen uskon. Ja se muistuttaa mua aina vaan siitä, että ihan sama, että vaikka mä kuinka pystyisin stressaamaan itteni jostain asiasta, ihan sama on se joku semmoinen työjuttu, joku vaan joku asia, mikä mua on mietityttää, ahdistaa, mitä mä haluaisin kontrolloida. Mm. Olisi sitten joku, no esimerkiksi tällaisena vanhana syömishäiriöisenä, niin mun paino tai syöminen tai muu, niin mä aina kaiken pystyn purkamaan takas siihen, että se alkuperäinen juttu, mistä se ahdistus ja se huono olo on tullut, niin se on lähtenyt vain jostain yhdestä pienestä ajatuksesta. No niin hienoa. Ja sitten kun mä tavallaan, kun mä puran sen asian siihen takas siihen hyvin pieneen originelliin muotoonsa, niin se ei tunnu enää niin pahalta. Sitten mä tajun sen, että mä oon räjäyttänyt tämänkin asian taas ihan täysin mittasuhteistaan. Joku on mulle joskus antanut tämmöisen vinkin. Mulle tämä ei ole ihan auttanut, mutta tämä saattaa jollekin auttaa. Että ne sun ongelmat, sä seisot junaradan vieressä ja ne sun ongelmat on juna. Eli sä et tavallaan niinku,
sä et oo se ongelma. Mm. Tai se ongelma ei osa sua, vaan se on vaan niinku, se menee koko ajan niinku ohi. Ja se ei, et sä tavallaan mietit sitä vaan sellaisena niinku asiana, joka ei liity suhun, vaan sä oot erillisenä ja se sun ongelma tai se stressin aihe, niin se tulee ja menee. Just se, ehkä mulla on ollut vaikeaa, tai itselle varsinkin siinä vaiheessa, kun on ollut masentunut, niin siinä vaiheessa ottaa just ne kaikki ne ongelmat nimenomaan ottaa tosi henkilökohtaisesti. Mm. Ja sama, että pystyy ottamaan esimerkiksi just mun ystävien asioita tai mitä tahansa. Ja jos jollain on tavallaan mennyt jotain huonosti tai jossain on jonkinlainen asia, mihin mä koen, että mun olisi jotenkin muka pitänyt voida vaikuttaa, niin mä sain itteni ihan hirveäsiin ahdistuskohtauksiin sellaisista asioista, mitkä ei liity muhun millään tavalla. Joo, mä tiedän tunteen. Se on kyllä. Mutta näistä on hyvä puhua. Näistä on ihan sairaan hyvä puhua. Tuntuu ihan kuin me oltaisiin sun tai mun olohuoneessa ja me jauhettaisiin näitä, mutta täällä on vaan tosi iso kamera ja paljon ihmisiä, mutta muuten ihan samanlainen ja mä syön karkkia. Ollaan siis... Kato, mä oon päässyt mun kontrollifriikkeidestä eroon, mä syön karkkia ihan viikolla. Oho, aika crazyä, et ois vetänyt koko silleen tuota kulhoa. En vielä. Jos yleisesti miettii sitä, että tämä nyt sekaisin kampanja varsinkin on nuorille suunnattu ja siihen, että nuoret myös enemmän uskaltaisi puhua näistä asioista ja jotenkin myös tajuisi sitä asiaa, niin jos miettii semmoisen nuoren oloa, joka on jollain tavalla sekainen, niin miten sitä voisi lähteä helpottaa? Mikä olisi eka askel? No mun mielestä se, että oikeasti uskaltaa myöntää sen itselleen ja uskaltaa pyytää apua, niin se on kyllä mun mielestä se avun pyytäminen ja sen pyytämisen, niin kuin, tai että se uskaltaa pyytää apua ja uskaltaa ja oikeasti ottaa, puhua. Ja ottaa vastaan myös sitä, koska se on myös sairaan vaikeeta. Niin, se on mun mielestä ehkä se kaikista ensimmäistä. Musta on ihanaa, että kuitenkin me ollaan menty eteenpäin siinä, että näistä uskalletaan vähän enemmän puhua ääneen. Niin kuin, tavallaan ollaan vielä liian semmoisessa vaiheessa, että masennus on vähän semmoinen, niin kuin, että niin, et ei edelleen sanoa, siihen tulee, että siihen liittyy liiallisesti semmoinen joku leima ja stigma. Semmoinen, niin, että sä oot vaan joku zombi, joka makaa jossain. Tai just niin kuin, että... Ei. Niin, ei. Vaan niin kuin, että se, että uskaltaa oikeasti myöntää sen itselleen ja sitä ei tarvitse hävetä ja sitä ei tarvitse myöskään vähätellä. Se mitä niin kuin... Mä en anna itselleni mitään leimoa, että missä tiloissa mä oon ollut, mutta just se, että on ollut just vaikka uupunut, niin se, että vähättelee sitä, koska ajattelee, että vähän niin kuin, että valehtelisi itselleen. Niin se, että enhän mä nyt voi niin, olla. Niin ja sitten, että no mä varmaan vaan vähän liioittelen, että nyt jengi oikeasti vähän sai liian ison käsityksen tästä. Mutta se, että ei tarvitse vähätellä itselleen, vaan niin kuin menee sinne ammattiautajalle ja sieltä saa sitten niin kuin diagnooseja tai apua tai se, joka kertoo sulle, että mitä nimenomaan, jos sulla nyt tulee joku yhtäkkiä joku yllättävä kuumeflunssa nousee, niin että sä tavallaan siinä vaiheessa, kun sä et itse tiedä enää, että onko tämä nyt normaalia vai ei, niin että siinäkään jää kotiin vaan pyörimään makoille sohvalle, vaan siinä vaiheessa mennään käymään jossain lääkärissä. Ja musta tuntuu, että Suomessa on vielä jotenkin vähän isompi juttu mennä terapiaan kuin mitä on jossain Jenkeissä. Terapia on maailman paras asia. Ai vitsi, kun kaikki niin saisi mennä terapiaan. Niin ja ylipäätään niin kuin mun mielestä maailmalla enemmän sellainen, niin kuin, että no... Mulla ei ole mitään ongelmia, mutta aina ihmisellä on joku ongelma ja se, että sä saat puhua siitä jonkun täysin ulkopuolisen kanssa, niin, se auttaa. Se auttaa. Puhuminen auttaa aina. Puhuminen auttaa silloin, kun se tekee frendeille, vanhemmille, sisaruksille, kenelle tahansa oikeastaan. Joskus se voi olla vaikka joku anonyymi nettiyhteisö. Mä oon itse aikanaan keskustellut... Kissinchatissa. Todellakin Kissinchatissa myös. Kaikenlaista, että sä aina, Anna pilkkaa mua siitä aina, mutta siis mun keskiaikaroolipelichateissa ja muu. Ja siis oikeasti, ei, se on ihan ok. Mutta se on jeesannut ihan sairasti, koska se vaan, että jollain tavalla saa purettua niitä asioita. Ja, jos ei tällä hetkellä tiedä, että kenelle puhuisi, on vähän semmoinen olo, että esimerkiksi tästä meidän keskustelusta jotain ajatuksia heräsi, niin sekasin247.fi löytyy chatti, josta saa aivan saman tien ammattilaisen kommentteja. Sieltä saa apua koko tämän viikon ajan aamusta iltaan ja siellä voi puhua ihan kaikesta, mikä mielen päällä vaan on. Ihanaa. Eikö? Todella ihanaa. Chattailee. Joo.
Pansi pahalle. Mä siis luen tällä hetkellä samaan aikaan. Yritin lukea sivusilmällä jotenkin tosi coolisti. Tosi coolisti meni. Joo, ei tämmönen. Ei se tullut mitään kauhean tärkeää lisäinfoa. Kiitos Anna ihan sikana, että tulit juttelemaan tästä asiasta. Kiitos. Tää on tärkeä juttu ja mä oon tosi iloinen, että mä tulin. Yeah. Ja kiitos, että sä tulit juttelemaan. Oli ihan superkiva jutella. Kiitos, kun olitte siellä Facebookissa mukana. Vähän meni hyvin kaikki, paitsi viimeinen 15 sekuntia. Moikka! Moi moi!